ystävällistä. Kun tekee biisejä, niin joistakin biiseistä tulee niitä, mitä koko kansa tuntee, jos on hyvä onni. Mutta jokaista sellaista biisiä vastaa, täytyy tehdä 10 sellaista biisiä, joita koko kansa ei tunne. Ja jotka saattaa olla itselle tärkeitä biisejä, teki sellaisia kappaleita, että voi kun tästä olisi tullut hitti. Mä itse uskoin tähän biisiin, kukaan muu ei uskonut. Ja aloitan soittaa tänne seuraavaksi yksi näistä biiseistä. Tää on biisi, mikä putosi väliin. Tää on viimeinen yö.